Elämässä tulee vastaan monta erilaista valintatilannetta. Opiskelupaikan valinta, työ, aviopuoliso, henkilökohtaisen arvomaailmani tärkeysjärjestys ja niin edelleen. Kaikki suuret elämän valinnat on hyvä tehdä perustellusti. Tämä pätee myös uskoomme. Ei ole sama, mihin uskoo. Samalla tavalla kuin talomme tulee rakentaa kestävälle perustalle, samoin on myös uskomme. Jeesus Kristus on uskomme kohde ja sen hyvä perusta. Jeesus sanoo, jokainen, joka tulee minun tyköni ja kuulee minun sanani ja tekee niiden mukaan, minä osoitan teille, kenen kaltainen hän on. Hän on miehen kaltainen, joka huonetta rakentaessaan kaivoi syvään ja laski perustuksen kalliolle. Kun sitten tulva tuli, syöksähti virta sitä huonetta vastaan, mutta ei voinut sitä horjuttaa, sillä se oli hyvästi rakennettu. Mutta joka kuulee eikä tee, se on miehen kaltainen, joka perustusta panematta rakensi huoneensa maan pinnalle, ja virta syöksähti sitä vastaan, ja heti se sortui, ja sen huoneen kukistuminen oli suuri. Usko Jeesukseen on kuin kalliolle rakennettu talo. Kristin usko on perusteltua uskoa. Jumalan olemassaolosta voi toki vakuuttua yleisten logiikan argumenttien avulla. Kristin usko ei ole kuitenkaan vain looginen uskomusjärjestelmä. Kristin usko on enemmän. Usko Jeesukseen Kristukseen koskettaa myös sydäntä. Lukemattomat ihmiset eri kielistä ja kansoista antavat yhteisen todistuksen elävästä Jeesuksesta, joka vapahtaa sydämen syyllisyydestä ja turvattomuudesta. Sillä jos sinä tunnustat suullasi Jeesuksen Herraksi ja uskot sydämessäsi, että Jumala on hänet kuolleista herättänyt, niin sinä pelastut, sillä sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Sanohan Raamattu, ei yksikään, joka häneen uskoo, joudu häpeään. Sain kalliin tämmöisen. Sitä on olla onnellinen. Enkelten laulu soi ylimään. Herrani kiitän rakkaudestaan. Yeah.